Tervehdys ja oikein hyvää tihkuista Helsinkiä. Koulut pääsivät ansaitusti kesälomalle, mutta yksi asia näyttää tässä koronakeväänä muuttuneen. Nimittäin näyttää uhkaavasti siltä, että kouluissa ei enää noudateta kuuluisaa Gaussin käyrää, joka tasaisi suurimman osan arvosanoista 7 ja 8 tietämiin. Nimittäin Facebookissa tehdyn tutkimuksen mukaan päästötodistusten keskiarvo oli tänä keväänä 9,8. Jaa. Nyt kun torstaina löytyi koko Suomesta peräti 0 uutta koronatartuntaa, niin voisi ajatella, että ehkä ainakin ne, jotka huusivat kovimmin, että siinä se nyt nähtiin, kun koulut avattiin, voisivat hengittää hetken. Sama metakkahan tulee tietysti, tai on tullut jo terassien aukaisemisen kanssa. No, kohta se nähdään, kuinka terassien kanssa oikein käy. Mutta 0 tartuntaa, se on hyvä saavutus varmaan kaikkien mielestä. Koronajäljityssovellus tulee kuuleman mukaan elokuussa ja nyt jännitetään enää sitä, ehtiikö korona karkuun ennen kuin sen jäljittäjä ehtii paikalle. Moni odotti hallitukselta tällä viikolla jonkinlaista suositusta kasvomaskien käyttöön, mutta sellaista ei saatu. Ei myöskään tietysti kieltoakaan kasvomaskien käyttämiseen, mutta koska jonkinlaisen suosituksen tarve on ilmiselvästi olemassa, niin tässä se nyt sitten tulee, yleispätevä suositus kaikkiin tarpeisiin. Yleisenä toimintaohjeena kaikki 15 vuotta täyttäneet velvoitetaan käyttämään järkeään ja pysyttelemään mahdollisuuksien mukaan poissa ikävyyksistä. Olkaa hyvät. Valtiovarainministeri Katri Kulmunin kohu esiintymiskoulutuksesta ei ehtinyt vaikuttaa keskustan kannatuslukuihin, joten jää seuraavan kannatusmittauksen varaan. Arvuttelu siitä, että alittaako keskusta vielä tänä kesänä voimassa olevan miesten 100 metrin Suomen ennätyksen. Läheltä liippaa jo ja nähtäväksi jää, kuten kulunut sanonta kuuluu. Mutta sitä on tässä tullut pohdittua, että kuka antaa kriisiapua Harri Saukkomaalle ja Tekirille. Nimittäin vanhan sanonnan mukaan, kuka valvoo valvojia, kuka kriisi avittaa kriisiavittajia. No, Tekir varmasti pärjää, sehän on turkkia ja tarkoittaa tiikeriä, jos olen oikein ymmärtänyt. Ulkomailta Yhdysvaltain presidentti Donald Trump on kuulemma muutaman päivän jo kysellyt Valkoisessa talossa, että minne sotaan. Ja hän on kovin harmissaan siitä, että kun hänelle on kerrottu, että minne sota onkin Yhdysvalloissa, eikä esimerkiksi Etelä-Amerikassa. Koska jos minne sota olisi esimerkiksi Bulvaania, niin sinne olisi helpompi lähettää joukot ja vaihtaa itsepäisen kuvernöörin tilalle jokin nukkehallitsija. Ja lopuksi hyviä uutisia. Maailmassa on tällä haavaa 3,2 miljoonaa koronasta toipunutta ja meillä Suomessakin jo vähintään 5800. Siis pysykää turvassa.